Kerro, kuka sä oot. Moi, mä oon Ossi Mäntoltti. Mä oon kokoomuksen tietojärjestelmämies. No niin, tietysti. Kerro nyt kolme pääteemaa, mitä sulla on. No aloitetaan nyt siitä huonosta tietotekniikasta. Huono tietotekniikka on työpaikan kiusaamista. Jos me pistää tietotekniikka kuntoon, niin siinä vaiheessa saadaan hirvittävästi lisää tuottavuutta ja päästään tuhlaamasta niin kun, tuhlaamasta aikaa ja energiaa näihin. Että jos me käyttäisiin tietotekniikkaa fiksusti, niin se meidän työn tuottavuus kasvaisi ihan mielettömästi. Okei. Kerro, missä sut nähdään nyt seuraavan kuukauden aika? Mut nähdään aika monessa paikassa ympäri Facebookia, tietenkin, ympäri Facebookia ja tietenkin myös Helsinkiä, varsinkin Itä-Helsingissä, kun mä itse asun Vuosaaressa. No, kerro vielä sun nettisivut. www.ossimäntulahti.com. No niin. Jee! Yeah!